5 giờ sáng. Không dám để điện thoại xuống mà nó rớt. Cái bao gồm an toàn. Thì ăn là nói không nghe vậy. Ăn này ngon nha. Tänään ulkona on 100 lunta vähän. Sáng sớm ăn cơm nguội. Ở bên Việt Nam bán có mấy chục ngàn ký, chưa được đồng nữa. Ở đây buổi tháng mua là rẻ nhất là 20 eo, chứ người ta bán 30 luôn á. Ăn cũng được, cũng không phải là tuyệt vời lắm. Nếu mà ở bên Việt Nam mua thì nó ngon không? Cái gì mà ở bên Việt Nam làm tươi ăn nó ngon không? Đem qua đây á, nó vận chuyển rồi nó lâu á, ăn không còn ngon. Tôi ăn hết đồ cũ á, chiều mình ăn đồ mới. Hôm qua nướng nem ngon, bữa lên nó đầu đem theo ăn. Vậy mà hôm bữa đi qua tiệm á, ăn 15 đồng, có mấy miếng à, mà không ngon gì hết.
quá rồi. Đâu luôn á. Buon mate. Sata lunta ulkona. Siivoa vähän. Siivoo vähän, se on barbecue ja muita ja mä vien äsken roskaa ja syömään ja laitan tavarat vähän ruokaa pakastin kun eilen laita johonkin pientä. Ja sitten kohta alkaa sanoa kevätsiivoo.
Täällä ei ole niin paljon ruokaa. Mä aina laitan. Mutta oletko nyt Suomessa tai Vietnamissa? Kohta 6 pakko mennä töihin ja herätä Anni ja laitan niin ei vaita ja Anni ei vai. Kurkkuu ja tomatia. Kaksi päivää ei ole laulaa. Tehdään pikkuhiljaa. Mistä sä aloita? Ihan sama. Mulla on sanaa vai yksin. Sen takia mä haluan sen tehdä, miten se on mahdollista. Ei ole niin kiire. Työn jälkeen tehdään pikkuhiljaa. Laitan valmiit tänne kun muista. Ei haita. Tehdään silloin kun jaksaa. Ellei pakkotta. Minä siivoon myös on pakastin. Minä lähettää minun ystävää. Ja sitten saan joka kerta, kun mä tykkään ruokaa, hän tuo minulle. Voi laittaa tähän vähän aikaa. Mun tyttö nukkuu. Hän nukkuu vielä. Hyvää huomenta, Anni. Mä luulisin sen talvi kohta ohi. Ei enää. Ensi viikolla näytään +1, +2, +3. Ei niin kylmä enää. Tänään torstai jo, huomenna perjantai. Tuntuu, että työn jälkeen ei jaksa mitään. Aina leipoo vähän aikaa.
Sitten teidän ruokaa ja syödä. Mä odotan vähän ruokaa, vähän jäässä. Sitten minä laitan jääkaappiin aamulla, mä laitan osa sot pakastin ja osa jää tänne syö. Vai tänään 100 lunta, ei muita. Huomenna ja koko viikonloppu, se on tosi kaunissa. Pystyy ulkona pitkä aika, ei ole kylmä enää. Normaali se on kylmä noin -20 ihan paljon, mutta nyt vähän laskee tosi paljon. Tänään teidän kotitöitä varmasti voi tulla tänne vähän aikaa laulamaan. Tulee vähän ikävä teitä, sen takia mä tuun tänne. Mutta ennen mä puhun vain ainoa vietnamia. Nyt mä haluan kehittää suomea. Mä yritän puhua suomea. Minun rehtori on koulussa myös. Hän palata Vietnamista Suomeen. Hän viettää 2 viikkoa uusi vuosi siellä. Nyt on loppu. Hän tuli takaisin töihin eilen. Ruokaa Vietnamissa eihän se on tosi paljon mausta ja vähän chiliä. Mutta jos siellä on rahaa, sinne et tarvitse tehdä ruokaa kotona, voi syödä ulkona koko päivä. Joka päivä ja koko päivä. Ei tarvitse mennä keittiöön tehdä mitään. Minä tykkään olla, että kun minä asun Vietnamissa, aina äiti laittaa ruokaa, sisko aina ostaa mulle valmis ruokaa, minä vain syövän. Täällä Suomessa koko kiire ja ei ole aikaa ja sitten kun matkustaa Vietnamiin, se tuntuu, että kuningas ei tarvitse tehdä mitään. Siellä on pesukone ja vaateliikainen voi laittaa pesukone ja vai se menee johonkin leikkimään, suikuu, syödään, käydä kaupasta ja mutta jos kiinnostaa, se on oppii tosi nopeasti. Ystäväni oppii, se on, mitä se on? Heillä on, se on ilmaiseksi, se on netin kautta 15 minuuttia joka päivä. Vuota ehkä puhuu jotain. Kaksi päivää sitten mä kävin sen hoitaja luo. Ja he pistää mulle rokotus. Nyt 3 päivää jo. Kasi vielä kipeä. Ja eilen toisena päivänä, se on keskiviikko, minä ottaa 3 pulloa verta. Verikoe. Mutta tuossa on hyvä minulle. Tarkistaa kaikki, mikä mulla on. Ja jos tänään teidän kotitöitä aikaisemmin ja voi tuu tänne juttelemaan. Oppii vähän puoli tunni. Ja mä yritetään, jos olisi, mä olen matkustaa Vietnamiin.
Me yritetään joka päivä tuu tänne. Ennen minä harvoin tule kun mennä matkustaa johonkin, mutta silloin kun tuu tänne, te tulee kommentoida ja sitten mä pystyn lukemaan ja puhuu. Ja silloin ei unohda suomea. Ihan hauskaa, kun monta kertaa, 2 kertaa, kun mä olen Vietnamissa, mä takaisin Suomen. Mä olen ihan vihalla. En pysty puhumaan koko lause. 3 kuukautta kuluttua, pikkuhiljaa kun mä takaisin töihin. Sitten takaisin opi. Ja heinäkuu takaisin Vietnamiin niinkö. Heinäkuussa on lippu kallistaa. Kesäkuun toukokuun lippu vai 600 €. Ystävä kertoo. Onko sun vaimo lähellä Ho Chi Minh City? Viime vuonna minä ja Anni 3 päivää kuluttua, kun 3 päivää kuluttua, kun lentokone lentää. Me maksaa yksi lippu 1500. Mulle maassa vähän kiire. On otettu jo 6 kuukautta sitten, mutta tuli sota Doha takia. Sitten mä muutin lippu. He palataan rahaa myöhemmin 2 viikkoa kuluttua ja minä ostin ihan kiireellinen 3 päivää ennen kuin lentää. 1500 yksi henkilö. En ole koskaan ostanut lippu niin kallista. Maksimum noin 900 000, mutta se on 1500. Molemmat lippu maksaa melkein yli 3000. 3100 €. Melkein 4 lippu. Sama 2 kertaa mennä Vietnamiin. Mutta ei haita. Se on tärkeää. Pakko mennä. Mutta jos olisi, että mun raha ei riitä, minulla ei ole kiire mennä Vietnamiin. Odota vähän aikaa. Esimerkiksi siis on ensi vuonna. En halua, että kun haluaisin mennä johonkin ja sitten tulee tiukka tilanne täällä. Mä en halua, koska mä asun täällä yksin, ei kukaan voi auttaa. Kaikki pitää maksaa ja vuokraa ja ruokaa ja kaikki bla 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 bla. Ja ei voi joka päivä tulee, että muuttuu jotain. Ei voi kukaan auttaa. Mitä hoita itse. Mutta jos olisi mahdollista mennä johonkin, mitä kasolippu, aina osta etukäteen ajoissa halvempi kuin se kiire. Dubai on Doha. Se näyttää, että minä aina sanon, jos menee Turkki ja Turkki menee Vietnamiin. Hello Hải. Ja sitten menee Doha. Dohan jälkeen sitten menee Vietnamiin. Mutta menee Turkki. Ei tarvitse vaihtoa. Ei mene sen tarkista vielä mitään. Mutta menee Doha. Sun pitää eksipaikka. Ja sitten menee vielä. He tarkistaa kasi makkalaukku ja kaikki. Ja sitten voisi kestää. Minä en osaa hyvin mitä se on englantia. Voi sanoa, no minä osaan vain 0,0,0,1 vaan, mutta kuitenkin viime vuonna kesänä tyttö kanssani, hän auttaa minua joka kerta, kun he tuli kysyä, mitä minä syön, mitä minä haluaisin. Minä sanon, se on vietnamisi tai suomeksi Anni, mun tyttö voi kantaa ja
ja kertoo sen hänelle. Ihan hauskaa. Missi väitä paita. Ei kukaan voi pakkouttaa sinä väitä. En ymmärrä. Onko joku se varin käsitys? Tháng Talk. Ihanko totta? En huomannut. En kuule mitään. Kuka keitä minulle? Minä voisin mennä Googleen kysymään. Dubai ja Vietnami ei mitään sotaa tai mitään. Maisi Kiina. Minä en ymmärrä. Mutta ei voi sanoa jotain täällä. Jättä takana. Chuyện người con gái đứng nghiêng nghiêng bên non la. Onneksi nyt tostaa jo huomenna perjantai. Ei enää pitkä viikko edessä vai 2 päivää. Tiedätkö mitä? Sinä lähetään Venäjän baitaa, sitten sinä menee Ukrainaan. Vai vissi vaan? Mutta ulkona sataa lunta vielä. Mä vien roskaa äsken paljon lunta ja ehkä tänään työn jälkeen tehdään jotain ruokaa ja jos vapaa tulee tänne laulamaan. Kurkku mun aina kipeä ja ei hyvin laula ja ennen. Ja heillä on joskus karaoke-tilinen, mulla ei. Mulla aina sen laula ihan sen nature. Ei tässä mitään. Vähän biiniääni, mutta se on mun ääni. Mutta kiitos paljon Matti. Mä lopettaa tämän lain ja mä aloitan sanoa herättää mun tyttöä ja laittaa vaatteet päälle. Ja hyvää päivää jatkoa. Ja kiitos kun tuu tänne ja jaksaa kuuntelee suomea minun kanssani. Heippa ja hyvää työpäivää kaikille. Ja jos joku on kotona, se on hyvää päivää. Bye bye. Yritän puhua suomea. Nyt ei halua mennä pois.